Onko tämä sinunkin arkeasi, pitkät päivät ja lyhyet yöt? Jotenkin pitäisi kasvaa, mutta konsultit eivät ole minua varten. Yrittäjyys on upea matka, mutta isojen päätösten edessä sitä huomaa usein olevansa ihan yksin. Kun arki alkaa pyöriä, eteen tulee uusia pähkinöitä purtavaksi. Miten myynti saadaan rullaamaan vakaasti? Miten ihmeessä uskaltaisi kasvaa? Miltä kuulostaisi istahtaa alas turvallisen konkarin kanssa? Ihan vaan rennosti kahville, purkamaan ajatuksia täysin luottamuksella. Yrityskummi ei ole mikään konsultti, joka tulee sanelemaan, mitä sinun pitää tehdä. Yrityskummi on rinnalla kulkija. Hän kuuntelee, heittää hyviä kysymyksiä ja jakaa omia kokemuksiaan tarpeen mukaan. Ja mikä parasta, tämä on täysin vapaaehtoista eikä maksa sinulle mitään. Hae yrityskummia sparrailemaan hyvissä ajoin. Mieluiten heti, kun eka rypistys on ohi ja arki pyörii. Anna meidän auttaa sinua onnistumaan. Suomen yrityskummit onnistumisesi tukena.